koeajassa täyssähköinen Volkswagen ID7. Kiva päästä näin crossovereiden ja katumaastureiden kulta-aikana välillä tällaisen ihan perinteisen sedaninkin rattiin. Toki tästä on myös farmarimalli tulossa markkinoille. Tavaratila on numeroiden valossa 532 litraa, että ja isoltahan tämä näyttääkin, mutta tietysti näiden sedaneiden huonona puolena aina se, että vähän matalaksi toi tila väkisinkin tietysti jää. Takapenkillä täällähän on tosi hyvin tilaa ja tietysti melkein 5 metrissä autossa näin pitää ollakin. Keskipaikka nyt vähän on epämukavampi istua kuin muut. Täällä ohjaamossa on erittäin mukavat oltavat. Penkki on lestiltään hyvinkin yleispätevä ja kerrankin ratti säätyy myös oikeasti tarpeeksi lähelle. Eli ajoasennosta saa erittäin hyvän. Ohjaamoilmettä hallitsee iso tietovihden näyttö, joka on hyvinkin ajantasainen. Mutta pieniä tämmöisiä, sanotaan ylipäätään auton toiminnoissa on jänniä. Muun muassa tätä ilmastoinnin säätöä hallitaan täältä valikon kautta, niin vaikkapa näitä suulakkeita ei voi manuaalisesti käsin ollenkaan hallita, vaan se on sitten täältä tietovihden näytön kautta, mutta kaikkeen tottuu. Se mitä vähän kuitenkin pakko on kritisoida, niin on tämä tämmöinen monitoimiviiksi, joka on paitsi vilkkuviiksi, niin siitä sitten myös osittain valoja ja sitten pissapojan toimintaa ja pyyhkimiä ohjaillaan. Niin se on vähän ehkä turhaa kikkailua. ID7 on iso auto sähköpassatiksikin, tätä on kai joku kuvaillut. Auton takavetone, mikä näin talvikeleillä tosin nyt on kuivaa, niin on vähintäänkin hyvä tiedostaa. Ja tässä on 77 kilowattitunnin akku, jolla pitäisi optimioloissa päästä yli 600 kilometriä. No, tänä talvenahan sähköautoilijoiden tietoisuus on tietysti parantunut. Kovilla pakkasilla tuosta voi hyvinkin puolet napsasta pois ja nollakeleilläkin puhutaan ehkä 400 kilometristä. Mutta modernista nykypäivän sähköautosta tietenkin puhutaan. Akun voi valmistella latausta varten ja maksimilatausteho on 170 kilowattia. Joten kyllä tällä pitkääkin matkaa ajelee ja pitkälle matkallehan ID7 ihan selvästi on tehtykin. Tämä on nimittäin todella miellyttävä ajettava, sellainen oikein kunnon matkavaunu. Pitkä akseliväli rauhoittaa menoa ja voimakin riittää tarvittaessa. 286 hevosvoimaa ja 545 newtonia. Ja se voima tulee ulos erittäin pehmeällä ja sivistyneellä tavalla. Kaupungista tietysti niin isojen ulkomittojen takia totta kai niin ahtaamilla kaduilla ne aiheuttaa omat haasteensa, mutta hienosti toimivan voimalinjan ansiosta niin onhan tällä tosi mukava sompailla. On tämä hyvinkin onnistunut uusi tulokas sähköauto markkinoille. ID7 lähtöhinta on 60 tonnia ja siitä sitten vähän lisävarusteita päälle, niin onhan siinä taas kuukausierässä makselemista.